Moi, se on Evgeni Särki, rohkeuskouluttaja, tietokirjailija, puhuja. Ja tänään puhutaan siitä, että miten nostaa muiden ihmisten itsetuntoa. Tämä on tärkeä aihe sen takia, että kun muilla ihmisillä meidän ympärillä on hyvä olla, niin me kaikki, sekä ne muut ihmiset, että myös me itse, viihdytään paremmin. Kun meidän ympärillä olevat ihmiset uskoo itseensä ja voi hyvin, myös meillä ja kaikilla ihmisillä niiden ihmisten ympärillä on parempi olla. Sen takia on tosi tärkeää jatkuvasti keskittyä myös vähän siihen, että tekee muiden elämästä parempaa. Ja tällä videolla me tuun jakamaan 3 tapaa nostaa muiden ihmisten itsetuntoa. Ensimmäinen tapa on ihan vaan kehujen antaminen. Suomessa kehujen antamiseen liittyy tosi monia vähän semmosia lievästi hölmöjä uskomuksia, jotka meidän kannattaa kaataa. Moni kokee kehumisen jotenkin tosi epäaitona, manipulatiivisena tai ihan muuten vaan kiusallisena. Jotkut taas saattaa ajatella, että kehuja ei kannata antaa sen takia, koska ihmisten on vaikea vastaanottaa niitä ja niille vastaanottajille tulee sitten semmoinen vähän vaikea ja kiusallinen fiilis. Ja jotkut taas uskoo, että kaikki semmoinen kehujen antaminen on jonkinlainen vaikuttamisyritys, johon sisältyy se ajatus, että nyt kun mä kehun sua, niin jossain kohti sun pitää antaa mulle jotain. Ja totta kai tommostakin on olemassa, tommostakin tapahtuu, mutta mun kokemuksen mukaan lopulta aika vähän. Mun kokemuksen mukaan jopa ne ihmiset, jotka väittää, että ne ei yhtään tykkää saada kehuja, kyllä ne tykkää. Kun vähän kehuu niitä, niin kyllä näkee, että hymy tulee huulille ja meininki paranee. Kuitenkin me ihmiset ollaan pohjimmiltaan melkein kaikki aika epävarmoja olentoja, niin kyllä se tekee hyvää kuulla, että joku muukin tykkää meidän meiningeistä. Kehuissa on myös yksi tosi hieno mekaniikka mukana. Kehut nimittäin lähtee kasvamaan monesti korkoa. Eli kun sä vaikka kehut jotain ihmistä, sä vaikka sanot, että hei, sulla on tosi kiva hymy. Ja sitten se ihminen siitä vähän jotenkin rohkaistuu ja uskaltaa olla vaikka rohkeampi jossain tulevassa sosiaalisessa tilanteessa. Ja se tilanne menee sen kannalta paremmin ja se saa vaikka uusia ystäviä ja sen elämä paranee niiden uusien ystävien takia ja sen itsetunto vaan kasvaa lisää sen takia. Eli tavallaan yksi pieni kehu, joka ei maksa sulle yhtään mitään, voi merkitä sille toiselle ihmiselle lopulta pitkän ajan kuluessa aika paljon. Pienillä kehuilla me voidaan tehdä tosi isoja asioita. Välillä mä kuulen tämmöisistä keisseistä, että mä oon tyyli joskus 3 vuotta sitten sanon jollekin ohimennen jonkun kehun. Ja sitten ne ihmiset tulee nyt 3 vuotta myöhemmin sanomaan, että hei, muistatko sä, kun siellä 3 vuotta sitten sanoit näin ja näin, niin mulla tuli siitä tosi hyvä fiilis ja se on auttanut mua. Ja mä en todellakaan edes muista niitä juttuja, koska mulle se on ollut vaan semmonen niin kuin naps, pieni kehu, jonka unohtaa heti. Mutta jollekin toiselle ihmiselle se saattaa olla tosi iso asia. Eli senkin takia kehuminen on tosi hyvä juttu tehdä. Ja mä itse asiassa haastan sut nyt heti laittamaan tämän videon tauolle ja me antaa joku kehu jollekin sun läheiselle tai friendille tai avaa edes Facebook ja laita siellä joku kehu jollekin video tauolle ja kehumaan. Sitten toinen tapa nostaa muiden itsetuntoa on semmonen avoin arvostuksen osoittaminen. Koska monestihan me arvostetaan muissa ihmisissä tosi monia asioita, mutta me ei välttämättä ikinä mitenkään selkeästi tuoda sitä esiin. Me ei sanota selkeästi, että hei, mä tykkään sussa tästä ja tästä jutusta. Ja siihen on tietty syynä se, että monesti ehkä kokee, että on jotenkin tosi kiusallista sanoa sille suoraan, että hei, mä arvostan sussa tätä ja tätä. Mutta mun kokemuksen mukaan se todellakin kannattaa. Se tekee hyvää sekä niille ihmisille, mutta se tekee hyvää myös sulle, kun sä tavallaan saat itselle sen fiiliksen, että hei, mä tein nyt jotain hyvää tässä. Eli jos sä arvostat jotain asiaa jossain ihmisessä, niin sano siitä sille. Eikä sen tarvi olla semmoista pönöttävää, että minä arvostan sinussa sitä, että. Vaan sä voit sanoa sen jotenkin rennosti ohimennen joillekin omin sanoin. Ja sä voit vaan heittää jollekin sun friendille, että hei, niinku mageeta, että sunkaan pystyy vaikka aina jutella näistä tämmöisistä diipeistä asioista. Hei, magee meininki. Että ei tarvitse olla pönnöttävää, voi olla rentoa. Respektin osoittaminen on aina hyvä juttu. Ihminenhän tykkää saada kiitosta erityisesti niistä asioista, joihin se on panostanut paljon. Eli jos sä tietää, että joku sun friendi vaikka näkee tossa paljon vaivaa jonkun tietyn jutun eteen, niin kannattaa välillä kehusta siitä. Sitten 3 tapa nostaa toisten itsetuntoa on tämmönen voimauttava kyseleminen. Ja mä vähän avaan, että mitä tää meinaa. Mä teen itse aika paljon tätä, että lähtee vaan kyselemään vaikka jonkun friendin kuulumisia. Ja sitten kun siinä kuulumisten kyselylomassa alkaa nousta esiin jotain juttuja, niin mä tartun niihin ja lähden vähän tavallaan antamaan kehuja niihin liittyen. Eli esimerkiksi, jos mä vaikka lähden kyselemään friendiltä, että hei, mikä meininki oli viime aikoina, mitä on duunannut, miten elämä sujuu. Ja se on silleen, että no ei tässä mitään, että kouluun vähän duunannut ja salilla käynyt. Niin siihen mä voin lähteä heittämään, että okei, joo mä katoinkin, että sä oot aika niinku tikissä kunnossa nykyään, että hyvä meininki, hyvät käyt siellä.
Eli tavallaan mä otan sen jonkun aiheen, mikä nousi esiin siinä keskustelussa, ja pudotan jonkun pienen kehun siihen liittyen. Ja se ei tarvitse olla mikään iso juttu. Muutenkaan tästä kehumisesta ja arvostuksen osoittamisesta ei pidä tehdä mitään semmoista niinku numeroa. Siinä, että sä kehut jotakuta, ei ole missään määrin kyse susta itsestäsi, vaan siitä nimenomaan kehuttavasta, siitä kehun kohteesta. Eli tavallaan unohda itsesi ja keskity vaan antaa hyviä kehuja. Ja totta kai kehumisessa tulee muistaa se, että niiden kehujen pitää olla oikeasti aitoja. Niiden pitää tulla ihan täältä niinku sun sydämestä. Monesti ajatellaan, että ei pidä kehua ihmisiä, koska epäaito kehuminen on ihan perseestä. No niin se onkin. Mutta tavallaan mä ainakin toivon, että sä oot sen verran hyvä tyyppi, että sulla on jotain hyvää sanottavaa muista ihmisistä. Ja aina kun sulla on jotain hyvää sanottavaa, niin kannattaa sanoa se. Mutta tosiaan, tossa tuli 3 tapaa nostaa muiden ihmisten itsetuntoa. Ensi viikolla mä teen uuden videon samasta aiheesta. Nähdään vielä 3 uutta tapaa nostaa muiden itsetuntoa. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon ja tosiaan mä haastan sut. Lähden nyt heti niinku kehumaan jotain muita tyyppejä ja tein niille hyvä fiilis. Tällä tavalla, tai tälläkin tavalla, me parannetaan maailmaa meidän ympärille ja se on aina ihailtavaa. Jees, kaikkea hyvää sulle. Kiitos, että katsoit. Se on. Moi moi!